Vähän jatkoa tuohon edelliseen videoon, niin nää taitaa olla 7 minuuttia aina nää TikTok-jutut, niin ei kerkeä kaikkea sanomaan mitä pitäisi. Niin, jos sun oma, itse, että oma tunto on sellainen, mitä ei pysty ikinä lahjomaan hiljaiseksi. Sen pystyy kyllä paaduttaa silleen, mutta se on sitten huono juttu. Se paatuminen tarkoittaa sitä, että sitten mikä ei tunnu enää miltään. Miltään vaan ihminen on ikään kuin kylmä ja kovaa kaikkea kohtaan. Tää mennään vähän kattoo, miksi kävelee. Vähän raakamäkiä tuolla. Raakamäkiä. Niin sitä, että jos sun oma tunto todisti sulle, että sä oot syyllistynyt ja oot syyllinen yhteen tai useampaan syntiin, niin pitää muistaa aina se, että synnyt voi saada anteeksi. Ja Jeesus tuli sitä varten maailmaan, että hän tuli sovittamaan koko ihmiskunnan synnit. Ja se tarkoittaa sitä, että olit sä tehnyt tähän päivään mennessä syntiä miten paljon tahansa, niin Jeesus on sovittanut kaikki sun synnit jo. Se tarkoittaa sitä, että sun pitää vastaanottaa se sovitus omaa elämää ja sun pitää pyytää sun syntejä anteeksi ja katua ja alkaa elämään uudenlaista elämää. Sä et voi enää elää siinä vanhassa tai sitä vanhaa elämää, vaan sun pitää alkaa elää uutta elämää ja sä saat voima uuden elämän elämiseen, kun sä tunnustat, että sä oot rikkonut Jumalaa vastaan ja tahdot alkaa elää, haluat, vaikka niin kuin Raamattu sanoo, niin uudesti ihminen uudesti syntyy ylhäältä. Tarkoittaa sitä, että ihminen saa tänne sisimpään uuden hengen. Ja se on vähän silleen, niin kuin laittaisi valot päälle tänne. Tai, niin jos on ennen ollut mustavalkotelkkari ja saa väritelkkari, niin se eron tietää varmasti, että silloin on uudesti syntynyt. Niin sitä minun piti vain sanoa, että jos tämmöinen tilanne on, että sun oma tunto ottaa sut kiinni jostain asiasta ja todistaa, että sä oot rikkonut näissä asioissa Jumalaa vastaan, niin silloin kannattaa kääntyä Jumalan puoleen, koska Jumala vetää jokaista ihmistä jossain välissä luokseen. Ehkä se on tänään se sun päivä, kun on pelastuksen päivä sulle ja saat kokea sen, miten Jeesuksen veri puhdistaa kaikesta synnistä. Mulle se tapahtui 9,5 vuotta sitten. Ja täytyy sanoa, että mä monia asioita elämässä kadun tosi syvästi. Mun ei tarvinnut päiväaikaan katua sitä, että mä luovutin mun elämäni Jeesukselle. Mä sain uudesti syntyä ylhäältä. Mä sain, niin kuin äsken selitin, niin sain ikään kuin valot tänne sydämeen. Tai se mustavalko teemusta tuli värillinen teemu. Se elämä alkoi näyttää kivalle ja ei ollut niin synkkää enää, vaan sellainen rauha ja ilo ja riemu täytti mun sydämen. Ja vaikka mä kuinka kehuisin sulle Jeesusta tässä, niin se ei ikinä tekisi sitä täyttä oikeutta Jeesukselle, kun hän on niin paljon suurempi, mitä mä pystyn kertoa. Ja mä voin kuvailla jonkun asian sulle tosi kauniisti, mutta jos et sä itse pääse kokemaan sitä asiaa, niin sä oot osaaton siitä kaikesta loistosta ja kauneudesta. Samaa se on näissäkin Jeesus-jutuissa, että mä voin kertoa sulle, mutta se on semmoinen, mikä pitää itse kokea. Ja en voi muuta kuin lämpimästi suositella, että käy nyt tänään Jeesuksen puoleen, koska ikinä ei tiedä, milloin on viimeinen päivä. Tänään kannattaa kääntyä. Jos tänään kuulet kutsua, että se on selvästi Jumala kutsu, niin käänny tänään. Siunaus sun päivää.